Mä esittelen nyt kaikki kanteleperheen kanteleet pienimmästä isompaan. Tässä on ensin viisikielinen kantele. Mä sanon sitä pieneksi isoksi kanteleeksi, vaikka siinä on viisi kieltä vaan, niin sillä pystyy itse asiassa aika paljonkin soittamaan ihan vaativiempiakin juttuja. Ja nyt mä soitan tällä pienen esittelybiisin, jonka mä soitan jokaisella erilaisella kanteleella, ja sen nimi on Hukkakettu Jänönen. Tällä mä soittaisin tällä tavalla.